No mutta terve, mikäs toi tänään puistoon? Koira toi puistoon, kummikoira. Ei siis omani, tulepas musa nyt tänne. No niin, hän siellä haistelee kaikkea ja tutkii maailmaa. Kyllä vähän pitää viilentyä. Onko sulla mielessä joku juttu, mikä olisi sun elämässä semmoinen huippukohta tai käännekohta, mistä olisit valmis kertomaan? No niin, ja nyt meni sitten taas ihan sanattomaksi, niin kuin arvasin. Itse asiassa on tyytyväinen, että ei ole nyt mitään käännekohtia. Onko elämä ollut kokonaisuutena sulla suht tasasta? Ei, mutta nyt on. No, se on aina hyvä, kun se on. Joo, koska on 46-vuotias ja siis ihan niin tylsältä kuin se kuulostaa, niin siis haluan tasasta. No mä luulen, että useimmat haluaa. On jotkut adrenaliini, semmoiset, jotka haluaa aina adrenaliinia, mutta pääosin varmaan tasainen on hyvä. Ei, ja sitä paitsi iän myötä tulee kaikki adrenaliini, kaikki korkeampaan kammo, kaikki on, ei käy. No kuinka kauan sulla on nyt tätä tasasta jaksoa jatkunut? Vaikea sanoa 5-10 vuoden, että olen todella tylsä. Ja haluan olla tylsä. Siis minä tykkään tylsyydestä. No mut hei, silloinhan se on niinku, asiat ovat positiivisesti. Kyllä. Miten löysit aikanaan oman ammattialasi? Vahingossa. Tai itse asiassa Kärkölän kylältä lukiossa siellä kaikki sanoi, että ei missään tapauksessa vanerialalle. Nyt tulee 24 vuotta täyteen. Okei, ja olet ollut tyytyväinen? Ihan tyytyväinen. Hyvä työnantaja. Näin mä oon kuullut, että vanerialan ihmiset on pääosin aika tyytyväisiä. Kyllä. Palkka tulee ajallaan. No sä tuossa ehdit mainita, että sulla on ainakin harrasteena musiikki. Onko vielä? Siitä piti tulla tavallaan ammatti, mutta se on pysynyt koko ajan puoliammattina. Eli soittaminen on. Haluatko kertoa, mitä instrumenttia soitat? Aloitin aikoinaan harmonikalla 7-vuotiaana vai 6-7-vuotiaana. Ja saksofoni on siinä tehokkaasti myös mukana. Jotenkin noita harmonikkaa ja saksofonia on vaikea niin kuin ajatella samaa ihmiseen. No ei, se on niin monipuolinen soitin, että siis humppa-asioista ollaan lähdetty ja se on niin laaja skaala humpasta heviin niin sanotusti. Joo, kuulostaa mielenkiintoiselle. No onko sun elämässä nykyisellään niin riittävästi läheisiä ihmisiä, ketä tavata? Ei ole montaa, mutta riittävästi. Eli muutama. Ja sitten tää koira. se rupeaa olemaan melkein jopa tärkein tässä pikkuhiljaa. Onko hän paljon viettää sun kanssa aikaa? No joo, kyllä. No mutta hei, tuleeko sulle mieleen muuta, mitä haluat sanoa? No nyt tuli se vaikein kysymys sitten. Itse asiassa tuli liian nopeasti. Niin, siinä vähän käy. Joo. Mut hei, mä kiitän. Tää oli miellyttävä pikkutuokio. Mukavaa kesänjatkoa. Sitä samaa, kiitos. Kiitos.